Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan frisbeegolfia. Minä olen Hiltusen Arttu ja minulla on täällä mukana selostamassa Rauli Randi Savela sekä Riku Nieminen. Tervehdys. Ja heipä hei. Tää on nyt on saatu kerrankin tänne oikea frisbee-asiantuntija. Kyllä. Mä oon asiantuntija enemmän. Mä kävin 2007 Taimaassa kerran, nyt mä oon asiantuntija. Se on totta. Joo. Pelataan Masters Tourin finaalia kesältä 2024 ja paikkana on Vihdin Rock Valley. Oletteko sä käynyt tuolla pelaamassa? Olen käynyt kolme kertaa on käynyt pelaamassa ja se on muuten aika raju paikka mulla. Noniin. Ei, no mulla ei ole mitään käryä. Noniin. Mä en tiedä missä Vihti on. Se on läntistä uutta maata, jos on kamalan väärässä. Noniin. Joo, ihan oikeassa on. Joo, hyvä. Tälleen Karjalan poikia, niin ne on tosi kaukana meiltä päin. Meillä on mielenkiintoinen heittue tässä. Eli kahden kerroksen jälkeen kädessä on Harri Lähdesmäki Tampereelta. Toisena Mika Laikko, Kokemäen miehiä. Kolmantena Touko Hänninen Jyväskylästä. Ja neljäntenä Jani Saukko, nykyään Rovaniemeltä, mutta hänkin pitkään Jyväskylässä vaikuttaa. Kyllä, oikeastaan Jyväskylän frisbeen perustajia jollain tavoin. Pyöritti toimintaa pitkään. Kyllä vain, kyllä vain. Ja Mika Laikko taisi Masterette MMS:ssäkin pärjätä ihan mainiosti. Joo, siis se on maailman kakko. Ujuma. Ihan ok. Se on kyllä sillä, niin onko Mika keuli. Onko Mika Laikko siis, hänellä on tämä sininen tiukka Sierra Vuori lukee tuolla selässä. Tämä asustus. Se on juuri sama mies. Hän näyttää tuommoiselta niin kuin pesäpallon pelaajalta, kärki etenijältä jopa, jos niin on vielä, kun on tuommoiset polvihousutkin ja kaikkea, niin tuohan on totta. Hetkinen, mitkä sitten tässä nyt pelataan? Tässä pelataan selkeästi ei ihan sitä pro-pro. Eikö kyllä, ihan se pro-pro-tii taitaa olla, kun siellä on niin monta eri leiskaa siellä rockvalleissa. Joo, tässä on ne Harri pamautti ilmeisesti kenttiin ihan hyvin. Jos en muista väärin, niin tämä on aika pitkä tämä ykkösväylä. Paitsi Ricky Wisehokille, joka neppas päivän ensimmäisellä forella sanoi nepanneensa tuohon just samaan paikkaan aboutis vesisateella. Joo. Kyllä. Hänisen toukosta on mainittava se, että se heittää molemmilla käsillä. Joo. Se on ambidextrous, niin kuin sanovat. Ambidextrous. Siis amazing. Ei edes ole. Se vaan mä muistan, koska ne... Muistan, kun Touko aloitti ja hän päätti vaan näin, että opettelee molemmille. Silloin kun aloitti. Oli kyllä kolme hyvää drivea nyt kyllä on tähän. Hyvä vasuuri lähti ja Saukon Janikin pelissä mukana. Nyt kun näkisi vielä kiekonkin, tämä on vähän... Tämä on vähän rakenne sen takia, koska tämä on siltä live-lähetyksestä tämä video, eli siinä on pikkusen tuommoista... Eli ihan pikkasen kiekon lento on vaikea niin kuin ihan tuolla lopun viimeksi sanoa, mutta ainakin lähti hyvin lapasesti ja ilmeisesti... Pelissä alla. Onko tässä... Menikö Saukko OB:lle nyt sitten? Joo, se ei mua suuresti yllätä, että Janihan on tunnettu, että se heittää semmoisia -7 kiekkoja. Kevyesti alivakaita. Se on ottanut tämän masterin homman silleen vakavasti. Joo. Että tuossa on huomannut itsekin nykyään, kun pääsee noissa masterikisoissa pelaamaan, niin on huomannut, että mitä vanhemmaksi tullaan, sitä alivakaampa se kiekko tahtoo olla siellä. Ja se aina toivotaan vaan, että on tosi tyyni keli. Muuta kuin hyviä heittoa sinne. Joo, mulla on ihan vakio kalusto on D4 ja H7, jotka on molemmat -4, mutta kyllä. Eri nopeuksia vaan Prodigilta sitten, että niitä mä tykkään heittää. Miten oot ihan Prodigin tiimipelaaja, street-tiimiä? Mä oon niin Prodigin arkipelaaja. Arkipelaaja. Joo, he otti muhun yhteyttä, kun he huomasivat, että mä oon hullaantunut tähän lajiin. Että fribopsikoosi on päällä pahasti, niin mä sanon, että mikä ettei lyön kättä päälle. Jos kiekot mulle maistuu. Ja kyllähän on maistunut. Ne on aika heviä settiä, mutta kyllä mä tykkään niitä viskoja. Kyllä, kyllä. Mites kauan olet pelannut? 2 vuotta. Eli vasta niin kuin baby steps. Just aivan. Josta syystä siis asiantuntijana. Mä oon justiinsa oppinut ryömimään niin sanotusti tässä lajissa. Ja nyt mä oon täällä jo. Mitäs? Mä oon pelannut 12 vuotta ja Rauli on pelannut joku 10. Joo. Siinä oli Harrilla ihan hyvä lähäri. Toukokin on ihan pelipaikoilla. Katsotaanhan mitä täältä moni osaa ja
molemmilla käsillä. Näyttää hyvältä. Aika hyvällä häiri sinne. Eli siinä oli oikealla fore sitten. Joo. Joo. Ensin vasurilla rysty avaa, sitten oikealla fore perään. FOMO. FOMO tuosta taidosta kyllä nyt. Ja sieltä Laikon Mika. Aika kiinnostava Antsarli. Mika on kyllä oikeasti ihan huikea pelaaja. Mä oon pelannut sen useita kierroksia, on pelannut tänä vuonna sen kanssa. Noin niin kuin master-pelaajaksi. Ja jos en ihan väärin muista, niin ei ole tainnut pelata kuin jonkun 4-5 vuotta. Aivan, hänkin on vielä. Baby steps. Baby steps. Ja eikö Jani Saukkoni ollut tota itse asiassa järjestävä henkilö tässä, että tämä on, niin kuin joo, Janin kyllä. Tota, touri. Kyllä, joo, kyllä. Tähän viime vuosia. Ja tota, tässä on nyt semmoinenkin asia päässyt käymään, että meikäläinen tässä selostaa entisen vuoden tota, touria, jota nykyään olen itse järjestämässä. Että. Aivan, aivan. Onneksi olkoon siitä. Kiitos. Tuli kiitos vallanvaihto niin sanotusti siitä. No en mä tiedä, onko tässä nyt vallasta kyse, mutta lajin kehittämisestä ja tämän tourin kehittämisestä, niin on. Oi. Hyvä haku oli. Joo, kyllä tuota, ne, kun pelataan täällä pappasarjassa, ne kaikki yli 4-metriset, niin kyllä niinku rohkea yritys. Joo, mutta siis ollaan tässä kuitenkin toistakymmentä metriä vielä korilla. Joo. Ja tässä pelataan siis näihin punaisiin koreihin. Siellähän on siellä Rockvalliossa semmoiset aivan jäätävän pienet, jossa oikeasti 4-metrinenkin putti tuntuu ihan voitolta. Joo. Siellä on ne semmoiset pro-basketit, jotka on valkoisia. Siinä oli Harrilta vähän laiskempi putti. Joo, ne voi olla kyllä, että nuo okset siinä vei vauhtia. Totta kai. Ja sitten meidän, no ei nyt maailmanmestari. Joo, kato, ammattimies. Tällä, se on nämä pienet jutut. Ne on nämä pienet jutut, millä niitä otetaan, niitä hyviä tuloksia. Se on se viimeinen. Eikö se pitänyt ketjua kilistellä vasta siinä vaiheessa, kun koko heitto ottaa birdie? Kyllä, kyllä. Nyt olisi vaivannut, että olisi puttaisi ohite. Ei. Mikä on tuommoinen keskelle laiskan pulskea putti, mikä on ne. Näyttää tutulta. Joo. Itse puttaa ihan samannäköisiä. Niin, no siis ei teillä hirveästi eroa tuossa puttityylissä, paitsi ehkä, että Mikalla ne menee koriin. Aivan. Badadam. Hyväksytään, hyväksytään. Janikin lähti tarkistamaan nyt sitten ketjuja tässä. Joo, hän tekee mallassikoria oikein huono. Mutta itsehän tosissaan niin ne kolmella kerralla, kun tuohon tuolle väylölle on kiekkoa heittänyt, niin on aina ottanut vähintään bogin tai tuplan. Tuo on yllättävänkin hankala tämmöiselle 2 vuotta pelanneelle tuo, että aika älytön juttu, että Mika on tuosta nyt sen birdin noinkin iisisti melkein nostella oli tuossa. Kyllä. Ja tietysti pitääkin olla vaikea 2 vuotta pelanneelle, kun pelataan Pro Tourin finaalia. Kyllä, kyllä. Tai Masters Tourin finaalia tästä. Niin. Mika näyttää aika hyvältä. Onko tässä kori on tuolla oikealla ylhäällä vähän pimeässä? Kyllä. Ja tuo on petollinen tavallaan tuo väylä, kun siinä tuntuu siltä, että pitäisi jotenkin jollain tavalla osua tuohon niin kuin tämmöinen niin kuin amatööripelaaja, sunnuntaipelaaja ajattelee, että tuolle tielle kun pääsisi siihen, mutta tuossa itse asiassa on enemmän tilaa tuolla ylhäällä. Kannattaisi pommittaa vaan tuonne niin kuin puitten latvoja kohti. Aivan. Ja sitten sieltä toivoa, että se joko forella hyssellä tuonne niin kuin rinteeseen nasahtaa tai sitten semmoinen late flippi rysty. Joo. Nyt jos oikealla pelataan. Kyllä. Niin, oikealla niin. Käällä tässä pitää nyt aina muistaa se mainita, kun tässä on tämä ambidextrous henki. Kyllä. Joo, toukonla katsotaan, miten paukkuu vasuri. Vasuri huijaus. Aika hyvä. Tämä näyttää hyvältä kyllä, linjalta. Tosi jos hyvä. Jos Elia sisältä meni. Eikä näyttänyt. Kyllä. Erinomaista. No kateellisena voi katella noita heittejä, kyllä voi perään. Janne, että kukaan heittänyt oikeinkään rystyä. Oikeinkään kenen kämmäheittoa tähän siis? Kyllähän heitti. Heitti äsken jo. Harri no niinhän, heitti. Niin mä sanoin. Jännä, että, justiinsa sanoi. Jännä, että vaan yksi heitti. Joo. Kämmäheitolta. Tuossa oli ehkä Saukolla just semmoinen late flip -yritys, se vaan piti sitten liian pitkään suoraan ja oltiin. Mentiin vähän tonne vasemmalle, mutta kaikki nuo heitot oli parempia kuin mun yksikään avaus. Tuleeko tästä semmoinen teema tällä kierroksella? Tulee. Jokainen heitto oli parempi kuin mun. Tää on tämmönen katarttinen kokemus. En mä tiedä, onko tää hirveän katarttista. Tää vaan niinku kertoo siihen, että kun mä oon 2 vuoden päästä ite tulla Mastersseissa, niin pitää sitten, että mitä mun pitää oikeasti tehdä. Oh yeah, siinä oli ehkä Laikolta vähän lipsahti tuo lähäri, että ne
turhan paljon liikaa paukkua. Joo, ei varmasti tyytyväinen ole tuohon omaan lähärinsä. Ja aivan haastava paariputti on tulossa täältä. Kaukaa, mutta ui, toivottavasti ei rollaa kauas. Onko tää par 4? Ei, tää on par 3. No niin, täältähän tulee siis laikolle runtua ihan tosissaan. Mm. Oho, seis. Hyvä. Joo. Hyvä runi. Joo, rohkeasti lähti ajamaan kyllä ja luotti siihen, että takastoppi pitää sen tuossa greenillä. Ja niin siinä lopulta kävikin sitten. Siellä, oliko se saukko nyt tuolla puun takana? Nyt taitaa olla Jani puttamassa. Tuo greeni on vielä, veikkaisin vuoden verran, browni. Ehkä siinä tuo greeni sitten valtaa jossain vaiheessa, mutta nyt se on vielä tuota hakeetta. Joo. Pikkuhiljaa sinne sitten luonto löytää keinonsa. Kyllä. Nature siis, finds a way. Kyllä. Laikolla bokiputti. Ai. Älä nyt viitti. Ei onneksi sen. En mennyt tuohon kauemmas. Okay. Tää on niin kyllä... Tää on niin frisbeegolfia nuo hetket. Semmosia, siis kisoissa tapahtuu semmoisia asioita, mitä ei tapahdu sadalla reenikierroksella. Niin kuin, että se tulee joku maailman karmein rooli. Semmoinen, mitä ei vaan tapahdu koskaan reenikierroksella. Okay. Se tulee vain kisoissa käynyt. Hieno vähän, birdie. Vähän niin kuin Nikellä tota World Chess. Joo. Elä muista, tulee vahvat teesteet siitä. Niitä tapahtuu vaan kisoissa. Mähän itse olen elämäni aikana kisannut tasan 3 kertaa. Ja ensimmäinen kisa oli umpihanki Disc Golfin maailmanmestaruuskisoissa. Ne on, parhaat kisat. Suoraan vaan MM-kisoihin. Kyllä. MM-kisat oli ekaat kisat, missä kävi. Se on hieno tapahtuma ja hulvaton tapahtuma. Jomes Proon pitäisi tehdä sieltä kiesi joidenkin pro-pelaajien kanssa. Kainaloita myöten lumeessa. Siinä olisi kontsonille, kun on aina niin hirveän hyvä. Hyvin, aurinko paistaa ja nurmikko on leikattu ja näin. Kyllä. Ja mulla on sama juttu, että mä olin ensimmäistä kertaa mölkkykisoissa, eli MM-kisoissa. Noniin. Sieltä MM-hopea. Mä en olisi lähellä hopeet. Mä olin silloin, mitähän mä ollut, joku 14-15. No niin. Ihan hiljattain siis. Sitten paukutetaan pitempään alamäkeä. Touko valitsee edelleen tuon vasuurin. Tää nyt vähän safetyltä näytti. Ilmeisesti tässä nyt pelataan tuolle lyhyemmälle korille. Joo, tuossa lammen takana on sitten se pro-väylä. Sinne kun lähtee hakemaan, niin voi sitten periaatteessa uimahousia laittaa jalkaa melkein samoin teihin. Ja no siinä mielessä, kun meillä ei tule tarpeeksi infoa, niin jos se pelataan sinne lammen taakse, niin täällähän papat pelaa vaan tuohon eteen sitten. Niin, tuohon puuhun. Tuo oli kyllä huono heitto. No, kaikkihan sen tietää, että jos väylällä on yksi puuhu, niin kisassa siihen osuu. Kisassa osut just siihen yhteen. Kyllä mä sanoisin, että näillä kaikilla on olisi rukkasta heittää tuon lammen yli. Että kyllä mä veikkaan, että nyt tälle lyhyemmälle heitetään, koska siellä ei näy sitä koria. Se ehkä pitäisi näkyä tuosta. Se oli Janilta erittäin hyvä. Oli, kun Jani sanoi, että putiilla, niin kyllä ne pelaa sitä koria. No niin. Joo, eli ne oli vaan siis Harrilta ja Toukolta vähän epäonnistuneita heittoja. Sitten kärki eteen ja repäsee. Jokerina. Jokeri, kyllä. Niin, jokerilyöjä. Vähän toi tyylikin on tuommoinen. Suora heitto kohti koria. Toivottavasti pitää, koska muussa tapauksessa saattaa tuo vesistö houkutella. Ilmeisesti hyvä. Mä katsoin, että se oli joku vähän hitaampi kiekko. Ja jos siinä oli vakautta, niin sen linjan mukaan niin pitäisi olla kyllä lähellä koria. Kohtahan se nähdään. Kyllä. Harri sieltä leveillä hyssillä lähestyy ja erinomaisesti. Ei ongelmia. Nyt vähän pidempää puttia. Toukolla vähän pidempi putti, sillä tarjolla parikymmentä metriä hyvinkin, jos ei yli. Ihan kelporuni. Jäi vaan lyhyeksi loppujen lopuksi tuokin Mika avaus, vaikka se näytti siltä, että tirpas kyllä tosi lujaa se. Se on toki, on tää jo semmoisella etäisyydellä, että niin maailman kakkonen. Tosi kaunis putti. Herkullinen. Kyllä. Mutta niin, siis täytyy nyt muistaa, maailman kakkonen. Lehti. Että niin sen on niinku odotusarvo on, että 10 sisältä niin Mika laittaa sisään. Oliko 10 sisällä? Oli. Joo, kyllä. Siinä ja siinä. Noilta mailta kuitenkin. Minusta tuntuu, että Janika ei ollut 10 sisällä, mutta sekin laittoi puolen sisään. Sitten sieltä paarit pois. Joo vain.
ei ongelmia. Kolmen välin jälkeen Lähdesmäki johtaa edelleen. Laikko toisena, Hänninen kolmas ja Saukko neljäs. Tilanne on tavallaan tämän meidän kärkiheittojen suhteen täysin ennalla. Joo. Sitten tämä väylä onkin tuota noin niin... Sellainen, että tuolta voi OB:n kautta lähteä myös hakemaan. Se täytyy olevan keskellä väylää. Taitaa olla kaikki hakejat tuon hyssen tuonne. Joo. Eikö hetki, niin nyt mä puhuin kyllä täyttä palturia, ei tuossa kannata kyllä lähteä niin, OB:n kautta. Niin, mäkin mietin, että... Joo, kyllä, tossa, kyllä se olisi olla aikamoinen rukkan, että tuolta OB:n kautta. Master Tourilla ei lähdetä sieltä hakemaan. Tai no ei, kun se Master Tourilla kyllä voi niinku lähteä vahingossa, aivan. Mutta ihan niin. Sitten kun lisotte on Master Tourilla, niin se lähtee rempaset tuolta. Kyllä. Ja kukas näistä meidän maailman prosta tulee ensimmäisenä mastereihin? Olisiko se Sexton varmaan? Ja... Mm. Kouling. Koulingi. Ulibari. Sekin on yli 35 varmaan. On. Joo, Big Jerm ja Sextoni varmaan. Joo, ne varmaan on ensimmäisenä masterikäisiä. Nate Dossihan nyt. Se nyt on se jo, varmaan on. On jo pitkän pätkän ollut jo. Sehän on, eikö sillä jo joku masteri MM-joukki jo? Taitaa olla. Titteli alussa. Joo. Ja ne on vähän niitä, muutenkin sen, ne on vähän sen vanhemman koulukunnan frisbee-golfaajia. Aloittaneet 90-luvulla ja menestyneet jo 90-luvulla. Joo, näitä moderneja pelaajia, niin nehän on nippanappa 30. Niin, Mac Pett taitaa olla 31 ehkä ja Visoki onko se vuoden nuorempi. Niin, just jotain tuollaista. Ja Gannon Burrow vielä päiväkodissa. Se on just siellä. Tämä 19. Taisi täyttää 20. Joo. Ui, Tuukko Hänninen. Kaunis putti. Kaukaa laittaja. Kummallas puttasi nyt oikealla kädellä Tuukko puttaa. Joo. Se on tietysti... En ainakaan muista nähnyt sen puttan vasemmalla. Tuukohan aikoinaan pelasi Äänekosken huimassa koripallo. Aivan. No se on kyllä helppo ymmärtää. Koriin heittä. Helppoa. Aivan. Ja pituuttakin taitaa 2 metriä. Tuosta antaa 3 pistettä, nyt saa vaan 2. Joo. Oi, olipas innoittava loikka, mutta onneksi ei karannuttu kauas. Joo. Mulla on kaverilla itse asiassa yksi hyvin olivakaa driveri tuolla Lammessa. Joo. Se flippasi yli sille ja meni sinne sitten. Löytyi palkkio 100 €. Voi hakea Niemiseltä sitten. Ja kaveri. Niemisen kaveri. Niin. Kyllä, Niemisen kaveri. Hyvä Jani. Joo, Janille kanssa tyylikäs birdie ja kyllä. Sitten Mikalle myöskin 3. birdie tulossa mahdollisesti tästä. Mä luotan, että ne Mika naulaa nämä matkat. Kaunis väylä on, kun tuossa on Lampea ja Osma Kääpää ja muuta tarjolla. Sieltähän tuli vanha kunnon kakkahausputti. Onko tuttu? No, lampus, on eli tuttu. Lampaan elin. Niin joo. Siis Vihti on aivan käsittämättömän kaunis paikka kyllä. Että tässä tulee semmoisia väyliä vielä, että oksat pois. On niitä semmoisia nimenomaan ylhäältä alaspäin heitettäviä. Joo. No niin, mikä ettei. Entinen golfkenttä, eikö tämä on? Joo, tämä on entinen. Tuossa näkyy vilaukselta semmoinen pro-basketti. Kapean näköinen oli. Se on äärimmäisen kapea. Vaikka se ei ole montaa senttiä kapeampi, niin silti se tuntuu kyllä niin pieneltä. Joo. Janilla avaus ja korkea, tosi alivakaa kiekko. No mutta siellä oli se. Oho, niin. Mikä rolli. Hyi. Morjesta. Tuli takaisin. Katrolli. Se on nyt tuolla mäen alla. Yritin kiivetä takaisin ylös vielä. Mutta se oli hyvä heitto. Se oli niin. Mulla soi puhelin. Mä katsoin, että se on äänettömällä. Joo. Oli se äänettömällä, kun ei se tänne niin kuin kilissy. Hyvä, hyvä. Ja Toukolle tää nyt vasuuriväylänä. Pitäis olla aika... Vähän nykäs, mutta... No, mäkin just, että vähän flippas. Mitä se? Laitteeseen? Oh. Alarauta. Mä meinasin, että se epäonnistui, kun flippas katoo hyssestä samaan tien flätiksi. Eikö ne olohjelmat yleensä on niin kuin... Ihan hyvä nykäs. No niinhän se niin on. Niin. Niinhän se on. Joo. Huhhuh. Aika kivasti. Oispa catch kävi. Joo. Ehkä. Tosi hyvin niin kuin, linjaa. Ja itse tässä tyhmänä siis just, että epäonnistui heitto, kun kiekko flippasi, mutta
Sinne kolahti. Siitä varmaan sai palkkioksi sitten pitkän skipin ja jonkun 15 metrin putin. Kiekkohalakin. Se on aika sellainen tuttu homma. Joo, me pyritään ensi tourilla niin saamaan jonkinlainen holaripalkinto sitten jokaisen osakilpailuun. Se on vähintään kohtuullista. On. Ensimmäinen, toinen ja kolmas holari, jos tulee. Joo. Se on aika erikoista, jos tulee enemmän, mutta jos tulee, niin saa sitten palkinnoja. Vännäköinen heitti tuolla harvilla. Ai tuohon viimeiseen puskaan. Tuosta on kuitenkin aika... Siinä on vähän sellainen testeri tavallaan, kun tuossa on kuitenkin tuo alamäki, että jos sinä sitten osuu ja lähtee rollimaan. On vähän kuumottava tuosta lähteä puttaille. Jani ihmetteli hetken aikaa maisemia ennen kuin lähti pelaamaan omaa puttia. Hyvän näköinen hatu oli. Kyllä hyvä. Joo. Puhtaasti lähti kiekkokäreistä ja jakso koko matka. Kyllä. Siinä pitääkin aika kovaa laittaa, että kun hyssällä meinaa vielä tulla. Katsotaan taas Harrin putti. Aika hyvälle paikalle. Ja sieltä. Komea, komea. Vakuuttava oli kyllä. Joo, rohkeasti lähti hakemaan kovalla voimalla ja isolla spinillä kiekkoa korin, koska tuo kun olisi ohiten lainantanut, niin se olisi ollut vähintään samaa mittainen takaisin. Ne vähän tämmöinen statement putti kyllä oli. Nyt, että Mikaan täytyy jäkylä tällaista. Kyllä. Mitenköhän kaukana se touko on tuossa? No sehän. Ei varmaan kovinkaan kaukana. Ei ollut. Ei ollut kovin kaukana. Laite osumasta. Kato vasta. Nyt laitetaan vasurille. Samaapa tuo. Niin. Tuo on vähän tuommoinen Ronnie O'Sullivan henkinen. Navutellaan nämä helpot vasurilla. Joo. Niin. Siinä on kyllä yksi mestari. Että... On. Mutta mun ystävällä on semmoinen teoria, että ne snookerin ja billardin pelaajat, jotka on aivan helvetin hyviä siinä, mitä ne tekee, ja laittaa sitä kikkiä ja tuijuttaa sitä pöytää oikein, joo, oikein keskittyneesti, niin kysykääpä näitä, että miten menee kotona? Joo, se voi olla. Meneekö siviilissä hyvin? Joo. Se on se maailma, mihin voi kadota hetkeksi. Mutta. Joo. Joo. Hieno avaus oli toukolla, putille päästiin. Mika lähtee hakemaan tätä haastavampaa linjaa, tietysti kun ei ole vasuuria tarjolla, mutta... Joo, oi. Kermanen heitti. Invo parkkiin. Joo, näin me... Olipa kyllä. Kämmenellä. Kutosväylä kuitenkin pelasi tässä finaalikierroksella, niin sieltä selkeästi vaikeammasta päästä. Tämä. Hyvät rollit sai Harrin. Vai onko se niin, että niin papoilla ei ole vaan niin paljon kämmentä, kun tämä niin näyttäisi, että pelaisi verrattain helppoa. Simppeli kämmen, joo. Se voi nyt olla. Ainoastaan tulla... 8 birdia tähän tuli tuossa finaalikierroksella. No meillä olisi nyt potentiaalisesti 3 niistä. Kyllä. Ainakin 1. No, 1 voidaan sanoa kyllä varmaksi tässä vaiheessa. Kyllä niin hieno. Ainoa riski on vaan se, että jos lyö pääset tuohon koriin, kun nostaa kiekko siitä. Totta. Joo. Ja Harri puttamassa ensimmäisenä. Tämä on kuitenkin ihan tehtävissä oleva putti. Matka on vähän toistakymmentä metriä varmaan, joku 14-13. Joo, ja OB siellä on takana, mutta se ei ole hirveän lähellä. Tuota voi kyllä ihan huoletta runata mennä. Ja just äsken edellisellä väylällä näytettiin Harrin toimesta, että miten kiekko laitetaan jämäkästi koriin. Ja nyt mennään yli, ja meneekö OB? Ei! Nyt on paha. Siis tämä on nyt käsittynyt, mitä sä sanoit äsken, että kaikki se, mitä... Joo. Mitä ei kies siellä yleensä tapahdu, niin tapahtuu. Nyt ollaan taas sitten kattelemassa. Se on pelissä. Siis on aika raju, että ne... Sehän heitti melkein suoraan sen tuonne. Siinä oli kyllä aikamoinen virhearviointi tuossa kiekon tehon kanssa. On. Tai vai kiekon kulman kanssa. Tai korkeuden. Niin, korin ylihän se meni. Tuulta tuolla nyt ei näköjään. Ei juuri näin. Joku lippu ei liehu juuri ollenkaan. Ja... Oli niin kuin aika raju putti mukaan. Kyllä. Siitä tuli nyt kakkosnelonen sitten. Joo, oikein perinteinen semmoinen. Ja lähellä, että olisi ollut kakkosvitonen. Niin. Hieno birdie. No siitä on sitten ne luvatut 3 birdiä tuli kuitenkin sitten. No, onko se, siis touko on noin lähellä? Kyllä. No, kyllä. Tuossa vieressähän tuo on tuo Mikan kiekko. Vai eikö tuo Harri? Eikö niin onkin. Se on tuossa korivarjossa piilossa on se. Kuitenkin ottaa repun selästä. Hommat tasoittuu muutes.
Sä et ole vielä Riku paljon kerennyt kisaamaan, mutta ootko päässyt kokemaan koskaan vielä sitä kisaputtia? Oon. No siellä nimenomaan siellä umpihangessa. Ja sitten me oltiin Backbyssä tämän Kalevi Louhivuoren järjestämässä tämmöisessä hyväntekeväisyysturnauksessa. Ja sitten siellä oli Matt Orumia ja Nate Sextonia ja Jeremy Coolingia ja Simon Lisotteen. Ja sitten mä pelasin yhdessä tämän, ei viime, vaan sitä edellisen European Openin voittajan kanssa, kuka se nyt olikaan, jossa Anthony Barella suli ihan täysin. Kuka voitti sitten? Siis toi... Corey Ellis. Niin, just. Mä pelasin hänen kanssaan samassa kortissa. Ja kaveri nakuttelee sieltä niin kuin 12 metristä, 9 metristä aika vakuuttavasti itsellä. Itsellä niin kuin jää se putteri tuohon niin kuin 5-4 metrin niin kuin puteissa, niin jää käteen se putteri aivan hirveä. Ja sitten oli yksi semmoinen väylä, jossa... Mä katsoin, että tässä on aika selkeä niin kuin vaan spaikki, hysse, pommi semmoinen tuonne rinkiin. Se oli saariväylä. Ja... Sitten mä heitin tosi hienosti ja se meidän opas, joka opasti meitä siellä, niin huusi, että almost a hole in one, Riku, amazing. Sitten Kori Elis kattoo mua vähän sen, sitten kattoo sinne korille ja sitten vaan tokaa se aika hiljaa, että you missed the mando. Keskellä väylä oli mandopuu, jonka lehdet pikkusen peitti sitä mandon nuolta. Minä heitin sen niin kuin oikealta puolelta joku 40 metriä sieltä hirveän pommin sinne ja oikein tyytyväisenä tuuletin. Ja sitten Corielis sanoi, että you missed the mando. Joo. Pitipä sattua. Voi hitsi. Mihin Mika paukutti kiekkos? Ihan siis mehtää. Siinä puu sai näköjään femmat siinä sitten Mikalta. Tilannehan tosiaan nyt seitsemännellä väylällä on se, että meillä on Harri, Mika ja Touko kaikki tasoissa. Joo. Ja Janikin hiippailee tuolla taustalla kuitenkin ihan niin kuin hyökkäysasemissa. Kyllä. Kyllä tässä on vielä kuule aika paljon väyliä jäljellä. Ja Janihan on tietysti osoittanut historiassa, että osaa voittaa kisoja sillä muussa amatöri-SM:t. Yli 2013 vuodelta voittanut. Joo, ja muutamia joukkueita. Joukkue SM:itä, lukuisia SM-kultamitaleja. Ja... Kyllä, kyllä. Joo. Jani osaa kyllä voittaa niitä kisoja. Joo. Mielenkiintoinen on siis tilanne. Enemmän mua ihmetytti siis sitä, että mitä Mika yritti heittää, kun se oli siis jotain ylikääntävää. Niin. Mm. Tai ehkä jopa rolleria. No, mitä lie yritti, niin mut sitä ei tapahtunut. Se on nyt mennyt huntsaa. Tässä on reuna. Tuolla mulla FX4 tulee tuossa samassa lammassa. Onko sulla joka lammassa jotain? Mä veikkaan, että suurimmalla osalla niitä pääkaupunkiseudun ratoja niin on jossain mörrissä tai lammassa minun joku kieppi. Joko unohtuneena tai sitten ihan vaan viskattuna ja sinne niin kuin jätettynä. Voi sattua kelle vaan. Kyllä. Ja menisikö se sitten, hei Mika heittää lainkaan vaan, annettiko nyt Jani heittää ensin välissä? Ja... Ehkä Mika heittänee. Myöhemmin. Mm. Tuosta orientoitiin sitä paikkaa. Hän outdrivesi OB:lle kaikki. On siis, laikkohan painaa kuitenkin ihan pitkiä bommeja. Että ne, en tiedä, onko jopa saa 50 miehiä, joka on niin kuin mastereissa, niin se on aika kova. Poikkeuksellista. Mm. Tuo toki Toukokin heittää aika pitkälle. Joo, kyllä Toukollakin parhaimmillaan se 150 irtoa. Että. Harrilta lähti tuossa äsken tosi hienosti vähän semmoinen, tai siis tuolta niin kuin lantion korkeudelta kun lähtee, niin se on niin kuin hauska ja rennon näköistä. Itsellä mulla tuntuu olevan aina tuo käsi vähän liian ylhäällä. Joo, se on kaikille tulee vähän se semmoinen omintakeinen heitto aina. Ajan kanssa siitä se sanonut, muotoutuu. Frisbeegolfissa paras asia on se, että kun kaikki heidot on sallittuja, että tavallaan, että niin kuin moneen muuhun kilpaurheilulajiin verrattuna, niin frisbeegolfissa niin on paljon enemmän semmoista yksilöllistä pelaamista. Et jos katsoo vaikka puttityylejä, että miten niin erilaisilla puttitekniikoilla on vaikka maailmanmestaruudet voitettu, niin joo, se on tosi tosi erilaista. Ja samalla tavalla heittotekniikoissa on paljonkin semmoista persoonallisuutta. Otetaan vaikka Eric Oakley esimerkiksi hyvänä esimerkkinä tämmöisenä. Mies, joka on kuitenkin voittanut muun muassa Yhdysvaltain mestaruuden. Niin Oakley on voittanut kyllä kerran. Mitä? USDGC. Ei varmaan. Ei varmaan Erkki, Amerikan Erkki. Minä tarkistan. Ei varmaan. Google-kortti. Nieminen rupesi ottamaan Googlen. Mutta on voittanut kuitenkin kisoja. Mun mielestä on voittanut kerran USDGC. Joo. Ei varmaan.
Katsotaan. Ei varmaan ole. Amerika Erkki, ei. Paljon näyttää. Jaha, jatkamme. Sillä aikaa Lähdesmäki heittää kolmatta heittoaan täällä. Pommi hyssä. Sinne loikki. Joo, auti yli tuon. Tuo oli yhteen. Oikean käden kämmenen. Pitää aina mainita, että kumpi käsi on. Sen sijaan, että heittäisi vasemman käden rysty, niin valitsee heittää oikean käden kämmenen tässä. Minä vuonna Arttu sanoisi, että se olisi voittanut sen. Ei joku se 12, 13. Ei se ole. Voin olla väärässäkin, mutta mä en ole koskaan kahta kertaa väärässä samasta asiasta. Joo. Opin virheistäni. Joo. Katsotaan 2012. Ja mun vähän pitkä, kun vähän vajaa punkkiin. Kahteet on varmaan googlannut sen ja tietää. Niin, ne on sen googlannut, mutta ne... Kommenttikenttä on pullolla. Siis mähän perustan tämän faktani siihen, että ne mä oon jutellut ja pelannut miehen kanssa. Aivan. Mm-hmm. Mukava mies. Joo, ihan tuota, niin pärisee silläkin ihan vauhilla. Will Schusterikki voitti 2012 Vaisakilja toinen. Kyllä. Ulibari oli nelonen. Ja... Joo, ei ole Oakley voittanut. Selvä, minähän sitten. Seis on korjattuna. Se on kuitenkin niin... No melko arvo... Ei. Voi vanha kunnon. Ei tällä tasolla enää tommosia, hei. Joo. Joo, eipä mastereissa. Eipä mastereissa. Siellä, tuolla niitä niinku... Voi että noitten alapuolella rautaputtien määrä. Se on jännä, että mitä vanhemmaksi käy, niin sitä enemmän se jännittää tuo puttaaminen. Vähän semmoinen konservatiivinen lähestyminen varmaan siihen puttaamiseen. Mä olin siis isäukolle kädinä 70 SM-kisoissa. Mm. Niin kyllä siellä niin tosissaan kuule uko. Ei niin tosissaan, ei ole missään kisoissa en ole nähnyt. Ja se puttaaminen. Huhhuh, minkälainen niin kuin mielentaistelu se on. Okay. Että saa sen kiekko irti siitä kädestä. Huudettiinko paljon aikaa siellä? ei kai niillä. Sen pääasiassa meni siihen, että ne ukot haahuili siellä aina toistensa eteen ja mä siellä, että hei, oota, tuossa on vielä toisen vuoron. Niin, sä olit vähän niin kuin koko niin kuin kortin kädinä siinä. Kyllä, joo. Lastentarhan ohjeena. Joo. Mutta ne kyllä niin tosissaan pelasivat, yllätyin. Että ei ollut mitään hauskaa se. Okay. Siellä oltiin tosissaan. No, mutta Harri ja Mika otti kuitenkin pördit tuosta noin ja joo. Meni omille luvuille ja Touko jäi sinne -13 vielä ja Jani taas ottaa pokin siitä. Että miten se Mika nyt sitten, jos se hyvin ollaan kyllä seurattu tätä väylää, kun Mika otti kuitenkin tuosta pördien, mutta tuolta väylältä, mutta heitti sinne OBlle ilmeisesti alussa. Ilmeisesti se on kun riittävän kovaa heittää, niin seuraavat kaksi heittoa, niin pääsee ilmeisesti tuota pördien ottamaan. Tuo oli pitkä heitto. Tosi pitkä heitto. Joo, se on tehokas toi Mikan tyyli heittää toi tommonen pienellä yhden jalan hypyllä. Joo. Se ottaa siihen niinku maksimivoiman kroppaasti, mitä vaan löytyy. Joo, siinä tuota, niin, siis jos saat pikkusen ylös-alas liikettä siihen kiekon heittoon, niin se luo siihen niinku huomattavasti enemmän tehoa. Aha. Se vaan joillekin luo tota niin, se tulee niin kuin luonnosta, semmoisen pienen loikan kautta. Niin kuin semmoista kertaa kuulee. Esimerkiksi niin kuin voi ottaa vaikka Garrett Courtier, mikä on niin kuin maailman yksi pisimmälle heittäviä. Sehän on ihan pikkuinen ukko. Niin se on. Mutta se vaan luo tosi paljon tehoa siihen heittoon lisää, jos sä saat siihen painovoiman mukaan. Niin kuin voit kuvitella, kuinka paljon enemmän tehoa tulee pönkälle, kyllä, kun sä hyppäät siihen. Joo. Joo, eipä ole tullut itsekään tuota ajatella. No, nyt tiedät. Se ei siis tarkoita, että se nyt onnistuu tosta vaan, mutta niin, kyllä se on ihan tutkittu juttu. Hyvännäköinen heitto lähtee Toukolta. Varittava vakaus, että tulee pois, että tuleehan se sieltä. Näytti ihan kuulla, että ne tuo loppu siltä, että olisiko siinä ollut kevyt nose up heitto. Joo, varmaan oli vähän nokka ylhäällä. Tuli niin. Saukko kokeilee tuulia nyt siellä. No. Se justiin saa... Saukon kiekkovalinta on tämä, kokeilee tuuli, että heittäisinkö tällä -7 vai -6?
Molemmat päätyy tuonne rolleriksi oikealle, mutta kuinka nopeasti? Tuollahan puut ihan luokillaan. Joo. Mutta taitaa olla vähän niin kuin vanhasta. Joo. Edellisestä myräkästä jäänyt tuohon asentoon vaan. Joo. Hyvän näköinen heitto. Hyvään kulmaan lähti. Joni lähti hakemaan kyllä nyt rohkeasti tuosta. Tuo oli just se miinus 7. Ja sinni. Menikö suoraan autti? Kyllä. No niin. Pitikö heittää? Oliko pakko? Jäikö Touko nyt sitten tähän OB:n eteen, vai onko hän ottanut tuosta? Eihän varmaan OB:ltä ota ollenkaan taaksepäin, että sehän voi sitä OB:n rajalta heittää. Eli näköjään aika määrämittainen ollut kyllä. Joo, ei tämä on normaalisti meillä on hieman enemmän informaatiota näissä selostuksissa. Totta. Etenkin näistä väylistä varmaan. Väylistä ja onko mennyt auttiin ja eikä mennyt, mutta ne, helppo tässä siis valehella. Mehän itse oikeastaan voidaan päättää. Kyllä. Joo, hyvin pelattu. Joo. Sinne jäi vähän vajaaksi. Pienen kummun päällä on tuo kori tuolla. Ja. Saukku myös autista. Samanlainen haiseri. Flippi sinne. Pitkäkö putti, mutta se on pari putti. Joo. Lasten vaunut siihen viereen. Itse en ole vielä tuohon lähtenyt, että mulla on ihan reppu kyllä. Joo, sama. Joo, mutta se on kyllä meidän pitää. Niin, ei se, että meillä täällä Keski-Suomessa yksinkertaisesti radoilla ei vaan ole niin tuosta kärrystä ihan kamaasti iloa. Niin. Siihen tarvii jonkun innovaatiivisen, ei pysty sanoa. Innovatiivisen. Kärryn. Joo. Mm-hmm. Täällä on tosi isot renkaat. Joo. Maastorenkaat. Hullut jouset. Päältä ajettava kärry olisi. Mönkiällä vetelisi tuolla. Sitä odotellessa. Joo, semmoinen golfkärry, missä on kämmenen kokoiset renkaat, niin se ei oikein tuolla riitä. Viihdissähän on golfkärryt, jotka voi aina vuokrata sitten, jos sinne haluaa. Se on, kun tuolla just ajatellaan nurmikolla pelaa, niin se on eri asia kuin tuolla Laajavuoren louhikossa. On se varma. Siellä pitkä heitto oli Laikolla tuo avaus, mutta ei kyllä päästy nyt putille tuolla. Aika erikoinen veto oli kyllä tuo lähestyminen tuossa. Joo, se oli siis epäonnistunut heitto. No näin varmastikin. Joo, Keski-Suomesta puheenolle meillä tulee sitten tourilla niin todennäköisesti Kelionkankaalle. No mikä, että se on masteri. Pappojen rata. Aina, että siellä on vähän, muutamia semmoisia vähän vaikeasti kulettavia paikkoja, että jos on kävelykepit, niin ei kannata lähteä sinne. Masterista osa. Ei jokin rollaattorikin saa tuolle. Nelikymppiset, joo. Mä en tiedä kuinka niin kuin Super Grand Masters ja siellä tulee olemaan. Että yli 90 sarja. Ei ole 40-70 siellä. 40, 50, joo. 60 ja 70 ja miehet ja naiset. Ja Jani otti sitten oikein puttiralli. Kyllä. Siellä ensin rollaattorilla rollateltiin tuonne melkein OB:lle ja sitten ohi laitteesta. Sinne Kelionkankalla ei muuten kannata tulla kärryjen kanssa. Toukolla jälleen kerran alarauta putti. Alarauta. Olisi ihan mahkoja johtaa tätä kisaa, mutta nyt ei ole oikein osannut. Liekko tuo kamera taas jännittänyt, ei ole Touko pitkän aikaan kamera edessä ollut pelaamassa. Joo, se on, siis toisille se tuo vähän hieno paluu. Jännitystä siihen pelaamiseen ja toisille, niin kuin, mä muutama hassun kerran, kun on pelannut kamera edessä, niin mä pelaan kyllä itse paremmin. Nyt mikäli ei siinä. Joku semmoinen kato. Näyttämisen meininki. Mä pelaan huonommin. Häpeä se on se, mikä motivoi mua niin kuin kaikessa mun tekemisessä. Ei se ole ikinä mikään muu. Että. Mä kyllä pelaan huonommin, mutta se johtuu siitä, että mulla klikkaa tuo viihdyttäjä rikuu päälle sitten siinä vaiheessa, kun kamera on vieressä. No, ja sitten keskittyminen katoaa siitä pelistä oikeastaan koko ajan. Mä väitän, että itsellä käy vähän tuo sama, mutta niin se auttaa mun peliä. Joo. Se, että jos mä menen ihteni sisään, niin mitä Rauli on tosi paska pelaamaan. Mutta se liskoaivo Rauli, niin se on ihan huippu, yli tonnin mies. No niin, eli sä oot tavallaan... Randy on hyvä pelaamaan, Rauli ei. Joo, juuri näin. Sä oot niin kuin, Jugi sanoi mulle kerran, että Riku, sä oot tommonen 950 reitingin pelaaja, jolla on 850 reitingin itsetunto. Joo, jotain tollasta. Nyt ollaan tässä Kallion kuppeissa. Joo, tuossa on
mahdollisuus isolla rukkasella mennä ihan sinne korille asti tai sitten heittää määrä. No tässä nyt yritetään varmaankin sinne. Vai eikä, kun tuohon reunalle. Ei, joo, kyllä, kyllä OB reunalle ja sitten siitä seuraava. Safety. Ja pelaa. Yksi Pappa Paria, se on joo. Se on mastereissa tuo avainsana. Mm-hmm. Sama homma. Harrilta. Kyllä. On hyvälle paikalle. Joo, tuosta on hyvä lähes. Tuohan se on se pelin helpoin heitto. Niin perushyssä. Perushyssä kenttää. Niin. Mikä ei muuten ärsytä niin paljon kuin ryssiä tuo heitto. Siis se sille, että ne onko niin paljon avointa kuvaa voi kyllä olla, että heitä helppo hyssä kenttää. Joo. Ja sitten heität sen suoraan auttiin. Kun hirveä kriplokki. Niin, tai jotain semmoista niin kuin ylimääräistä, mitä liian. No just semmoista, mitä se Rauli keksi. Niin. Se keksii sen, joo, muista vaihtaa tää kulma vähän ja olla tarkkana sen tuulen. Se ajattelee tämmösiä. Rändi heittäisi vaan kuule kenttäänsä. Noniin, sieltä eli näytti. Se on semmoinen Jekyll ja Hyde homma sulla. On, ehdottomasti, ehdottomasti. Okay. On, sullakin sulla on se niin viihdyttäjä. Kyllä. Riku ja sitten Fripariku. Kyllä. Kyllä mä oon pari kertaa päässyt semmoiseen zoneen ja flowhun, että mä oon, niin jos on kortista kaverit kanssa käyty pelaamassa, niin päässyt irti sitten, tarvii heittää koko ajan jerryä vaan, että keskittyy vaan. Ja se on ihan vapauttava ja hieno tunne. Siis se zone on mahtava fiilis tässä lajissa. Se on tosi hieno fiilis. Se mutta, yhtäkkiä tämä laji on helppo. Mm. Mutta Rauli taas tarvitsee sen jerryn heittämisen siihen, joo, jotta se pääsee siihen zoneen. Usein. Se on niin kuin, ihmisillä on niin kuin erilaisia tavallaan niin kuin metodeja tähän samaan lopputulokseen. Ei se ihan noin yksinkertainen ole. Että niin, joskus se menee just siihen, että niin menee niin viihdyttämiseksi, että siitä ei tule sitten yhtään mitään. Mm. Se on vähän semmoinen. Tämä näyttää kauniilta. Oh, nyt on ihan niin kuin Amerikan heitto. Hienosti. Suoraan jomeisista kuulutettiin. Joo. Ja korin taakse. Tämä olikin lähdes mään huorilla. Onko se pelissä? Sitä mä... Harry Springhill. Onko tämä Mika Leek? Oisko? Like O. Like O. Sekin käy kyllä. Michael Like O. Ja sitten Mei Hanninen. Joo. Sieltä tulee hyvä snappi. Terhakka vetoo kyllä. Joo. Sehän on siinä. Tykkään tuosta Mikan tavasta pelata. Että siinä on vähän tuommoista niinku pallogolfipelaamismeininkiä, että aina sama swingi. Ja sitten vaan niinku vaihdetaan mailaa tavallaan siihen, niinku, tässä tapauksessa kiekkoa siihen, että minne halutaan, miten pitkälle halutaan päästä. Totta, mulla se tahtoo mennä siihen, että mä ehkä vähän liikaakin ajattelen aina. Sitten nyt mulla on tämä A2 tässä käässä, että nyt pitää heittää tietyllä tavalla. Niin. Että mulla ei ole semmoista perus niin kuin swingia olemassa vielä. Toisaalta tosi vähän heittänyt, mutta että niin kuin toistoja on niin kuin muutamia tuhansia sen sijaan, että muutamia kymmeniä tuhansia. Niin. Niin. Sitten se varmaan sieltä jossain vaiheessa tulee. Kyllä se. Jokaiselle löytyy. Kaikki niin ennemmin tai myöhemmin kyllästyy siihen tekniikan hieromiseen ja sitten se rupeaa tämä peli luistamaan. Aivan. On toki niitäkin, jotka vaan jatkaa sitä hieromista ja peli ei ikinä paljon. Niinku, sitä vaan koko ajan yritetään oppia heittämään ja unohdetaan, että tässä pitää pelata peliä. Niin, jos on tulos. Juurikin se tulos on se juttu. Mm. Joo, niin niitä on. Mutta sitten jos omaksi huvikseen pelaa, niin kai sitä tekniikkaa kannattaa semmoiseksi ainakin hioa, että se ei ihan, niin, totta ihan riko tavallaan se. Siitä niin, se aloitetaan. Aluksi pitää saada kiekko liikkumaan ja sitten pelata. No sitä se Kuoksakin mulle sanoi, että he jahas. No ne. Sen kyllä melkein näki. No niin näki. Eikö näe? Sen niin kuin, että joo. Heitäpä tuohon puu. Niin Kuoksa sanoi, että ensin pituus ja sitten se niin kuin. Joo, juuri näin. Juuri näin. Mä oon samaa mieltä. Voin sitä... No niin, hyvä vakuuttava putti oli. Tässä sanotaan näin, että niin, mitä parempi sä oot heittämään, niin sitä niin kuin
suuremmat mahdollisuudet sulla on pelata parempi tulos. Niin kuin siis oikeasti semmoinen huippukierros. Mm. Sitten, että niin jos oot vähän huonompi heittämään, mutta voit olla hyvä pelaamaan peliä, niin sun katto on, sovitaan vaikka -8. Mm. Ja sä pystyt tehdä sen ehkä toistettavasti. Mutta sitten on näitä just Antoni Pareloita sun muita, jotka on niin, kun pystyy vaan niin kuin, niillä löytyy se ylimääräinen vaihe. Niin. Sieltä tuli 2 strokein swingi. Ja johto vaihtu. Mm-hmm. Oliko meidän etuysi tässä? Kyllä. Se oli meidän etuysi siinä. Ja Mika Laikko tosiaan nappasi 1. sijan tuosta Harri Lähdesmäeltä tässä viimeisellä väylällä. Ja Touko Hänninen kiilasi siihen 2. paikalle. Jani Saukko -8, eli on pelannut paariin tämän ensimmäisen 9 väylän. Ja sitä kautta Joni Luumi on päässyt hiipimään tuonne kärjen tuntumaan ja pelaamaan oikeastaan jopa voitosta. Joo. Tämähän oli tämmöinen meidän podcastimäinen selostus. Kyllä. Ja takaisin löytyy tällä samalta kanavalta sitten tämän perään. Kiitoksia kaikille, kun katsoitte tämän video. Ei nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.